Siinä nyt on uusinta lediä. Tässä on 4. Tämä maksoi 7 euroa, tai melkein 8 euroa, siitä miinus 30% pois. Mulla ei ole mitään hajua, mitä se olisi ollut siinä. Olisiko toi nyt sit, kai tämä jotain 5 euroa sit kuitenkin makso, mut en tiedä. Mut tosiaan, nyt mä saan ledit. Mulla siis on ledit jo näissä. Tossa on jo katoissa. Tietysti tuolle nyt ei oo, koska toi ei oo edes kiinni tuolla kunnolla ja mä en sinne pääse niitä laittamaan, mutta kaikkialla missä vaan voi olla muuten, niin on ledit ja sit on nää kynttilälamput näissä, niin näihin en oo sitä vielä saanut, paitsi nyt sitten kun tuli tämmönen tarjous vastaan, niin menin ja ostin ihan heräteostoksena. No, katsotaas vähän sen. No enhän mä nyt näistä oikeesti tätä videoa tehnyt, herranjestas, vaan tästä! Siinä se nyt on! Mikäs siinä on? Siinähän on tämmönen läppäkerttu. Sehän on. Tosi se on myrkkykerttu, kun se on tämmönen sininen, mutta... Siinä se on! Pöytähimuri. Voi että. Niilolle terveisiä. Nyt mullakin on tämmönen. Tää itse asiassa toimii kyllä, jos mä en pidä sitä tossa matolla. Laitaan tossa. Mahdollistetaan ES. Näin. Mut se menee väärään suuntaan. No mä tietenkin olisin halunnut sen punaisen version tästä, mutta hei. Aina ei voi voittaa, on tääkin kiva. Mut punainen on tietenkin aito. Tää on vähän tämmönen. Mut kai se on kiva, että niitä on eri värisiäkin. Jos mä seuraavalla kerralla sitten tilaan sen uudemman, niin saisinkohan mä sit punaisen, tai tuleekohan se sit silloin keltainen, kun siinä on keltainen ja vihreä ja sininen ja sit punainen ja musta. Taisi olla vielä valkoinenkin. Ja mä tän sieltä Evilles tilasin, niin siinä sit tajunnut edes katsoa, että saako siinä vaihtaa tai valita sitä väriä ja niin sit mä lähetin sähköpostin sinne asiakaspalveluun, että mitenkäs nyt, kun mä tein tilauksen ja voi ei, minä haluaisin sen punaisen, niin ne sanoi, että sieltä tulee randomisti ne värit, että täytyy vaan toivoa, että sieltä tulisi nyt se punainen, mitä mä niin kuin tietenkin eniten haluan, mutta sitä ei olisi asiakas voinut valita siitä tilauksesta edes, että no, kuitenkin. Minä olen erittäin iloinen, kun minulla nyt on kanssa leppäkerttu pöytäimuri. Mistäs teille saatais? Hei, Villestä. Koska se oli ainut, mä en edes DX-komista, mä yleensä, jos mä kiinnosta ostan, niin mä ostan sieltä. Ja siellä ei ollut ollenkaan valikoimissa enää tämmöstä. Ja E-Villessä sit käytet, siellä ilmeisesti on joku toinen varasto, niin ilmeisesti niiden oma. Niin sieltä sit löytyy. Sieltä löytyi tällainen söpö, kiva. Tää on muuten isompi kuin mä ajattelin. Mä ajattelin, että tää on paljon pienempi. Mut tämähän onkin aika jättiläinen. Silleen. Ja tää niinku aukee tästä. Saisinkohan mä yhdellä kädellä? En mä taida saada yhdellä kädellä. Mä laitan teille tuohon. Tai sitten niin sanottuun. Noniin, näin. Eli... Niin siis tuohon. Telinepuuhun. Tämä ei ole puuteline, vaan tämä on telinepuu, koska siinä niin luki, mistä minä tämän ostin. Mutta näin se aukeaa. Ja tähän mä nyt oon laittanut näitä pieniä pattereita, niin kuin näkyy, että se niin kuin ylettyy kyllä. Mutta siihen ilmeisesti vähän isompi pitäisi laittaa. Mutta se, jos se nyt toimii näin ja ihan niin kuin demona, niin mikä jottei. Ja kun noita vähän venyttää, niin sit saa mahtumaan. Tuohon se menee, tuossa on niinku se moottori tuohon. Siellä on sisällä sellainen tuuletin, mikä sit, siis tuossa on se moottori ja silleen se sit toimii. Ei mitenkään ihmeellistä teknologiaa tämä imuri.
Ja niin kuin monet siellä Evillessäkin oli kirjoittaneet, että tässä ei mikään ihmeellinen imuteho ole, mutta eihän tätä nyt oikeasti sen takia osata. Tätä ostaa sen takia, koska se on nähty Niolla ja se oli spesiaali tuote. Ainakin minä ostin tätä. En varmana olisi ostanut tämmöistä, jos sen olisi joskus videolla tai Niilon videolla nähnyt. Ajatelkaa nyt itsekin, siinä se on. Ja tää niinku saa tästä, mä laitan teille takaisin telinen puuhun, koska mä en pysty yöllä kerran näitä availemaan. Mä näytän tota sisältöä. Noin. Ja nyt sieltä lähti noin patterit. Noin, siinä niitä on. Vähän se saatte valoa. Niin. Tää on nyt se pohja. Ja ilmeisesti nää ei liiku. Mä ajattelin, että nää jotenkin liikkuu, mutta ei kai ne nyt liiku, koska se ei siellä ole mitään, mikä sitä liikuttaa. Eli se liikkuu pelkästään niinku ton ilman mukaan, ton imun mukaisesti sit jotenkin. Ilmeisesti se on niinku se pointti. Mutta siellä on tommonen, ei tää oikeesti, tai no kai se niinku joku tuuletin on siellä. On siellä tuuletin tuolla. Se, jos mä nyt jotenkin saisin teille näkymään sen, että siellä on, mutta siellä kuitenkin on tuommoinen spinneri. Ja siis se kerää sen pölyn tänne. Ja saaks tämänkin tästä vielä pois? Tässä on katsot tällaiset, tai katsokaa. Tässä on tällaiset filterit tuolla, että se pöly ilmeisesti olisi tarkoitus. Mä en oikein tiedä, että mitä tässä yritetään suojata, että se ei pölähdä tuolta takaisin tietenkin. Ilmeisesti sitä, että se kerääntyy tänne ja sitten se voi sitten kouhia sieltä pois. Eiks niin? Sitten se jää ilmeisesti tuohonkin jonkun verran. Jos se niin kuin nyt imisi jotain kunnolla, mutta eihän se nyt ime. Tämmönen hankinta mulla. Ja olihan nääkin ihan kivoja, siis tämä hankinta tietenkin totta kai, mutta mä ajattelin tehdä teille vähän kiusaa, että mä teen todella tylsän videon. Kai tääkin oli, tai ei ollut tylsä, kai tää oli hauska, kiva. Oha, kattokaa nyt sitä. Siinä se on. Leppäkerttu! Ressu! Sieltä tulee paras valoihin. Mut oikeesti kyllä mä meinaan laittaa tän. Tai siis nämä nytten näihin. Et se oli kyllä ihan totta, mitä mä puhuin, mutta ei ollut tarkoitus tehdä näistä videoa. Tästä oli. Täältä tähän.